ainahan sillä on ihminen toisella puolella. Ja se pitää ottaa huomioon, on se sitten alkoholin käyttöön liittyvää haastetta tai muuhun työntekemiseen liittyvää haastetta. Heittäisin haasteen kyllä esimiehille, erittäin vakavan haasteen Suomessa, että ei tarvi olla niin kauhean iso asiantuntija sillä hetkellä. Voi kertoa omista murheista. Uskoisin, että se on jopa se kaikkein tärkein avain, että kohdataan kasvokkain ja että samalta tasolta ja että ymmärretään, että ai jaa, että sulla on nuo murheet, mulla on nämä, mitenköhän tästä mennään eteenpäin. Että siitä ongelmasta tulisi me-juttu, eikä mikään syyttely tai pahimmassa tapauksessa uhkailujuttu, jos et muuta tapoja ja niin edelleen. Että kyllä siis niin paljon enemmän tarvittaisiin myötätuntoa tämmöisissä tilanteissa. On hyvä olla tietoinen siitä, että kaikilla ei välttämättä aina ole asiat niin kuin se päälle päin näyttää. Ja ihmiset on aika hyviä myös peittelemään erilaisin keinoin niitä ongelmia. Ja sen takia just se kuuntelu ja se aistiminen ja välillä jopa siihen mutuun luottaminen erilaisissa tilanteissa voi olla ihan hyvä ja ettei kannata pelätä niitä vaikeita keskusteluita. Kyllä ihmisen kanssa, joka käyttää alkoholia väärin, niin ihan varmasti voi puhua niistä asioista. Se vaatii vaan sekä tavallisessa elämässä että työelämässä muutamia taitoja. Ja mun mielestä kysymys on myötäelämisen kyvystä. Puheeksiottotilaisuus työntekijän kanssa olisi hyvä järjestää rauhallisessa, mukavassa ilmapiirissä ja hyvässä hengessä. Esimiehen kannalta on hyvin tärkeää, että valmistautuu tähän tilanteeseen ja on myöskin hyvä ottaa kolmas henkilö siihen mukaan esimerkiksi työsuojelusta. Kaikissa näissä vaikeissa keskusteluissa, mitkä ei tunnu hyvältä niin kuin esimiehen näkökulmasta käydä, niin täytyy aina muistaa se, että se ei ole se mitä sanot, vaan se on se miten sä sanot ne asiat. Ja se on hyvä aina pitää mielessä. Vaikeatkin asiat voi tuoda esiin inhimillisesti ja hyvällä lailla. Ei kukaan avaudu, ei kukaan puhu, jos vastapäätä istuu semmoinen ihminen, joka on besserwisser, tietää kaiken, pyrkii olemaan täydellinen, katsoo ylhäältä päin, joka näyttää ulospäin semmoista naamiota, että ei minulla ole mitään ongelmia. Koska eihän semmoinen ole ihminen, että sehän on kone, joka istuu vastapäätä siinä tapauksessa. Pitää jotenkin luottaa niihin omiin vaistoihin ja sitten uskaltaa tavallaan niin kuin ottaa se asia selvitykseen, jos se vaivaa. Ja jos menee pieleen, niin ei siitä ihminen suutu ainakaan pysyvästi. Se on niin kuin mun kokemuksen mukaan näin, että vaikka sä tavallaan ottaisit sen asian esille niin, että sillä hetkellä siinä ei mitään olisikaan, niin ihminen taatusti miettii tätä asiaa, että miksi toi tätä kysyy ja pitääkö mun oikeasti miettiä tätä juttua, onko mulla kaikki hyvin. Missä vaiheessa on oikeus puuttua alkoholiongelmaan, on tietenkin se, minkä kanssa monet esimiehet painii, koska ne kokee, että jos ei heillä ole todisteita, niin miten he voi puhua tämän tyyppisestä asiasta. Mutta epäilys siitä, että henkilö ei pysty esimerkiksi päihdeongelman takia oikein hoitamaan työtehtäviään, niin se on jo syy ottaa puheeksi. Toisaalta jos miettii sitä, että se ongelmahan saattaa olla ihan joku muu. Jos työtehtävät ei sujuu, tulee paljon lyhyitä outoja poissaoloja, peruutuksia palavereista erinäköisillä syillä, niin se on joka tapauksessa asia, mihin esimiehenä sun pitäisi puuttua. Se on sitä, että sä mahdollistat sen henkilön onnistumisen niissä työtehtävissä. Ja kun tämän tyyppinen arkijohtaminen on kunnossa ja se yhteys sen työntekijän ja esimiehen välillä on kunnossa, niin se, että sä puutut suoritukseen, niin saattaa joskus poikia, että sieltä löytyy myös muita ongelmia. Et tietyllä lailla se rohkeus vaan olla läsnä ja rohkeus puuttua, kun huomataan epäkohtia, niin se on ehkä semmoinen ohjenuora, mikä pitäisi kaikkien aina muistaa.